kumppari keli siellä ja tota, heijasti liivi päälle ja eikö kouluun. Hyvää koulupäivää. Hei hei. No niin. Hei hei. Mukavaa päivää. Kiitos samaan. Hei hei. Pienten vaatteet on tänään tämän näköiset. On autopaita ja yksarvismekko ja housut ja sukat. Katja ja kahvikuppi täällä vaan moikkaa. Keskiviikko. Mihin tää viikko taas on mennyt? En mä tiedä oikeesti. Sinällään mitään järjellistä en ole saanut aikaiseksi, mutta silti niin kun tuntuu, että tämä viikko on mennyt tosi... Että nyt on jo keskiviikko. ulkona on sateinen, tai ei siellä sadaa vissiinkään, mutta tuommoinen harmaa ja sumuinen päivä. Mä oon tässä puuhastellut vaan pyykkikone on päällä, se pessee noita pyyhkeitä. Ja selasin sen aikaa TikTokia, kun muksut nukkuu. Ne nukkuu melkein 9 nää pikkuset. Niin mulle jäi aika ruhtinaallinen tämmönen oma aika tuossa aamusta. Harvemmin ihan noin pitkä, että hyö herää normaalisti 8:30-9 välillä. Niin se, että hyö nukkuu 9 asti, niin se on aika pitkää. Joo, mä hörppäsen nämä kahvit ja sit lähdetään ulkoilemaan, kuluttamaan energioita sinne, koska eilen ei oltu ulkona, tuolla oli tosi jäistä ja semmoista. Ei hirveän mukava ulkoilusää ollut eilen, niin meillä meni eilinen kylällä. Mä voin laittaa tähän eiliseltä ne pätkät, mitä mä nyt kuvasin. Niin kattokaapa ne tässä välissä. Kovinpäs on korutonta taas. Eipäs ole mukava näkyy tämä. No niin, lähdetäänpäs kahtomaan. Päästäänkö me? Tämä on, kun mies eilen otti tämän sillä omalla lumilingolla. Niin tämä on ihan ok tämä, mutta tuo toinen tie voi kyllä olla vähän, ellei se ole käynyt sit traktorilla vetämässä sitä, mutta jos se ei ole käynyt, niin sit meidän pitää osua uriin. Eilen tää oli aivan sohjossa. Siis ihan sohjossa. Semmonen ihan litslätskeli oli eilen tässä. Tämä on tämä isompi tie, tämä osittain sulaa ja osittain ihan jäässä, että niin. No joo. Ei passu kaahai. Pääsin kauppaan ja pääsin kotiinkin. Lähin 2 lapsen kanssa ja tulin 5 lapsen kanssa takaisin. Otin siis kävin hakemassa ton ykkösluokkalaisen koulusta ja sitä otin kylälle ja sitten otin vielä noin yläkoululaiset eli 7- ja 9-luokkalaiset kyytiin. Niin 5 lasta palautusta kyyhistä. Eilen oli lapsilisäpäivä ja sehän tietää sitä, että se on tämmöiselle kotiäiti-ihmiselle aika tärkeä päivä. Ja mä oon nyt jo aika kauan ollut kyllästynyt siihen, että penskat ei oikeasti niin kuin... Nää tot jääkaapista, tiettäkö, jos siellä on ihan vaan leipää välipalaksi, niin mä näen sen ilmeestä, että ei nää leipää. Niin mä ostin eilen kaikkea sellaista einestä, mitä ne syö.
pizza ja hampparia ja hodaria ja viilistä ja jogurttia ja no, ostin maitorahkaakin, niin voi syödä piltin kanssa ja tällaista. Vaan epäkuulunut eilen, että mitä söis. Ja mitä on iltapalaksi, mitä on näin, kun saavat itse päättää, mitä syövät. Aina ei ole mahdollista ihan rahallisista syistäkin ja myös sen takia, että se ei ole terveellistä aina syödä eineksiä. Mutta välillä, eipähän tarvii minun rasvata päätäni nyt, mitä ne syöpi, kun ne ottaa itse sieltä, mitä löytää kaapista. Ei tarvii aina kuunnella sitä Marinaa, kun pitää syö aina neipää. Joo. Mä oon oikeasti välillä niin kyllästynyt siihen, kun on niin paljon noita eri-ikäisiä lapsia. Meillä siis asuu, meitä on siis 8-henkinen perhe nyt, kun esikoinen on muuttanut omilleen, niin hän hoitaa omat ruokansa siellä omalla kämpällään, paitsi viikonloppuisin, kun tulee käymään. Nythän esikoinen on ollut 1,5 viikkoa siellä, että se oli viikonloppu yli siellä ja se tulee huomenna tai ylihuomenna, torstaina tai perjantaina kotiin, siis tänne kotiin viikonlopuksi sitten. Mutta meitä asuu siis vakituisesti tässä 8. Lapset ovat 2, 3, 7, 11, 13 ja 15-vuotiaita, eli taaperosta teineihin. Niin voin sanoa, että on aikas paljon erilaisia mieltymyksiä ja se, että yksi tykkää toisesta ja toinen ei tykkää siitä ja niin kuin näin. Niin, tämä on välillä oikeasti tämä ruokatalous, niin ihan hirveetä. Miten mietit ruokalistan sillä, että se miellyttäisi kaikkia? Meillä ei voi aina olla spagettia ja spagettikastiketta. Tai meillä ei voi aina olla kanaa ja riisiä. Meillä ei voi aina olla ruokana, mikä olisi semmoinen ruoka, lasagnetta. Ei voi olla aina semmoisia ruokia, jotka miellyttää kaikkia, varsinkaan kun meitä on 8 ihmisen porukka tässä asumassa. Mut nyt ruokaräntti loppuu ja me lähdetään pihalle. Lähtee tuulettaa päätä tuonne sumuiseen loskaan. Voi ei, täällä on hirveitä lammikoita. Lähdetään toiseen suuntaan, Tiitukka. Lähdetään tonne. Katsotaan, pysytäänkö me pystyssä täällä, kun tää on jäässä. No niin, sinä menit nuriin sinne. Voi vitsi, kun mä... No mennään sinne, siellä on hyvä kävellä tuolla. Mennään tonne punaiselle talolle päin. Varovasti, älä juokse! Sä lennät nuriin. Joo, täällä on käynyt muuten roskatakke. No niin, ne on nuriin. Olisin minä halunnut kyllä pitää mieluummin noi lumeet kuin sen, että täällä taas pellot on auki ja nurmikko näkyy ja on tämmöstä loskapaskaa täällä. Voi voi. En tykkää kyllä nyt taas yhtään tästä. Mutta ei aata ku ootella uutta lunta ja jos sitä nyt jouluna olisi. Mutta kyllähän sitä niin on jalanjälkiä. Me käytiin illalla täällä lenkittämässä koirat tuolla pitemmällä. Joo, käväs kahtelee täällä. Näkyykö pupun jälkiä? Silläkö se pupu hyppii? Okei. Ei oo, kun koiran jälkiä on täällä. Me käytiin eilen illalla koirat käyttämässä täällä. Koska tuo oli niin liukas tuo sohjonen ällöttävä tuo. No siellä on ojaa. Joo,
Joo, mähän pesin ne sun haalariin jo, niin tota, on se hyvä nyt sotke. Mitä? Elä mene sieltä, siinä on se oja. No hyppäpäs. Mitä sulla on siellä? Pakkanaita. Aha, no kiitoksia. Mä oon siitä ajalta, kun ne teki niitä lumiukkoja. Hanskapu toi. No nyt se hävisi sinne. Sä menet tonne ojaan, hei pikkumies. No mukavampaa kai tämä olisi tietysti, jos olisi lunta. Muta möyrintää on tämä nytte. Siinäpä on puita. Mies käy hakemassa tänään pressun tämän päälle, niin saadaan ne ressulla peitettyä ja vähän kuivahtamaan. Ja on siellä. Voi voi. Onhan siinä työn sarkaa sitten, kunhan noita rupeaa klapeiksi tekemään. Meidän pitää varmaan hankkia sellainen halkomiskone. No se on ihan jäätävä määrä, niin ei niitä varmaan kyllä ihan kirvelläkään aleta pätkimään. Tämä halkomiskone pitää hankkia sitten tuolle urakalle. Ja siis niitähän jäi vielä, osa jäi vielä tekemättä. Me tehtiin vasta niin kuin periaatteessa toinen puoli. Vielä toinen mokoma pitäisi tehdä. Tuo on mukavaa. Toinen kävi hakemassa tuolta sohjoa kautta vettä tuolta. Ja toinen hyppii lumihankeen. Siinä ne energiat kuuluu. Nyt! Hieno hyppy. Pyykkikasa ja YouTubea. Männöä aika paremmin, kun kuuntelua tuota tuossa samalla. Meillä on näin nykyaika siinä lasten lelut, että Hello you. Kuka siellä on? Missä minun hattu on? No tässä. Hänellä on joku leikki menossa, kun piti pukea. Katjen kirjakorneri. Viimeisimpänä luettavana on tämä Lilja Sigurdardottirin Kuolonmusta laava. On Auroran tutkimuksia, osa nelonen. Islantilainen jännärisarja. Semmonen. Lisäksi olen kuunnellut tämän Kirsi Pehkosen Jylhäsalmen tähtiyöt. Tämmönen lyhyt kertomus, joulukertomus on julkaistu vaan ja ainoastaan Storytellillä ja äänikirjana. Sitten viimeisin, eilen lopetin tämän Holly Blackin Langennut kuningas -kirjan kuuntelun. Olen lukenut nämä englanniksi jo aiemmin tämän trilogian ja on aivan mahtava. On siis tällaista romanttista fantasiaa, mutta enemmänkin fantasiaa, keijuu maailman juttuja. Mut joo, siinä on mun nykyiset, mitä olen kuunnellut. Mutta tämähän ei vielä lopu tähän. Ottakaa hetki, haen eiliset varaukseni.
Hain eilen kaksi hyvin erilaista odotettua kirjaa. Ensimmäinen on Chris Carterin Murhaajan mieli. Jännäri. Aika raakoja on nämä, mutta jos ei raakuus haittaa, niin suosittelen ehdottomasti Robert Hunter Thrillerit. Suosittelen kovasti. Ja tää. Nyt ääntäminen. Ruth Kvarnström Jones. Halle Holm, joulutunnelmaa Halle Holm on tämän nimi. On siis Halle Holm-sarjan toinen osa. Ja se ensimmäinen osa... Pahoittelen, kukaan ei kuollut, vaikka siltä välillä kuulostaakin. He vannattavat yhtään. Eli Halle Holm kotiinpalu... Halle Holm kotiinpaluu oli se ensimmäinen osa ja se oli aivan ihana kirja. Niin tää on oikeesti ihan varmasti super. Suosittelen tutustun näihin Halle Holm-sarjan kirjoihin. Mäpäs lopettelen tämän videon nyt tähän. Kello on vähän yli äitin, tää on niin peruspuuhaa äitinä, että kaikki keskeytyy 50 kertaa. Nyt syynä on päärynän himo. No niin, nyt on päärynät kuorittu, niin ehkä minä pystyn nyt spiikkaan tän niinku loppuun. Voin sanoa, että tänään on muutenkin ollut vähän takkusta tämä minun puhuminen videolle. Olen taistellut sanojen ja kaiken kanssa. On poisteltu videopätkiä aika paljon tänään. Että ei ole mitenkään ihan helppoa aina tämä YouTuben tekeminen. Kun ei aina niin kuin... Ei aina onnistu ja ei aina tuntuu, että joku meni vinksalleen ja joku keskeytti ja joku kaatui ja joku huusi ja joku haukkui. Ja... Mutta tätä mun elämä on yhtä keskeytyksien vyöryä. Kotitöitä ja keskeytyksiä. Pitäisikö laittaa otsikoksi? No ei vaan. Siis noiden otsikoiden tekeminen on muuten ihan himputin vaikeeta. Siis mä en keksi mitään semmoista vetävää, kun haluaisi, että se otsikko on todenmukainen, mutta sitten kuitenkin haluaisi, että se niin kuin imisi porukkaa katsomaan. Samaten pikkukuvaa. Yleensä mulla on pikkukuvan teksti ja otsikko sama, koska haloo, jos mun päässä humisee muutenkin tyhjää, niin miten mä voisin keksiä kaksi vetävää lausetta niin kuin yhteen putkeen? Ei mitenkään. Siis joo, tää on niin mom brains, että ei niinku mitään. Ei mitään jakoa. Joo, mut nyt. Kiitos jos katsoit ja pistä kanava tilaukseen, niin voit katsoa tätä meikäläisen elämän sekoilua lisääkin. Joo. Aika paljon mä niin kun pätkin sellaisia plörinäksi menneitä pätkiä, mutta vois varmaan enemmänkin laittaa semmoisia sekoilupätkiä. En mä tiedä, haluatko katsoa, kun mä käydän sekoille. Oikeesti mä sekoilen päivän aikana niin paljon sanoissa ja en osaa puhua ja en osaa käyttäytyä. Ja... Joo. Mut nyt kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!